Moro. Onko väsy? Joskus on väsy. Ja väsyyn on luotu hyvä lääke. Se on lepo. Tämä tuli tänään ihan tästä mieleen täällä lenkillä ajaessa. Niin kun ajoin tänne, ruokailu jäi vähän huonoksi. Ja tuli kiire ja väsy. Ja ne on kyllä kaksi tosi huonoa kombinaatioa. Kiire ja väsy. Silloin tulee sutta ja sekundaa. Ja näiden kaikkien vastakohta on lepo ja rauha. Ja vain levossa ja rauhassa tämä ruksuttaa samaan tahtiin tämän kanssa. Eli vain levossa ja rauhassa niin kun mieli voi olla avoinna hengelle ja sisimmälle. Kun on kiire, niin Jumalan äänen kuuleminen on hirveän hankala. Siinä tarvitaan semmoinen hiljainen hetki. Jeesus vetäytyi tosi usein yksinäisyyteen. Ja Raamatussa puhutaan omasta rukouskammiosta, vedä ovi perässä siihen kiinni ja mene sinne jää itsekseen. Siellä ei kukaan näe tai kuule paitsi taivaallinen isä ja hän sinut palkitsee sitten sen mukaan. Se on se aito yhteys, mikä ratkaisee, eikä se, että mitä sitten julkisivulla näytetään. Mutta väsy on monen hyvin hengessä aloittaneenkin julistajan ja Jumalan ihmisen, Jeesuksen opetuslapsen, yksi pahimpia vihollisia. Seurakunnassa voi tulla kiirettä, töissä voi tulla kiirettä, perheen kanssa voi tulla kiirettä tai kaikkien näiden kanssa yhteensä. Niin, että tulee vauhtisokeus eikä huomaakaan. Ja ollaan nähty julistajia ja evankelistoja ja tämmöisiä, joilla sitten käy niin, että tulee sitten se burnout jossain kohtaa ihan puun takaa niin, ettei huomaakaan. Ja siitä on syytä varoittaa ja nähdä ne merkit, koska burnout ei tule yleensä yksin. Se mukana tulee toki se, ettei pysty eikä jaksa tehdä mitään, mutta myöskin mieliala on sitten aika maissa ja on mahdollista silloin, huomattavasti heikommilla on ihminen silloin, kun sisältä on ahdistaa ja on rikki ja etsii jotain lievitystä siihen hommaan. Eikä jos ei löydä, kun on tukossa ja lukossa, niin syntikin saattaa vaikuttaa houkuttelevalta. Ja meillä on siitä monia esimerkkejä. Täällä on muuten hyttysiä. Uutisia. Mä luulin, että ne on jo loppu. Ne on jotain syksyn hyttysiä. Uutta sukupolvea. Delta-varianttia. Ei jaksa. Anteeksi, oli pakko heittää tämmönen läppä tähän näin. Tää vallitseva tilannekin voi väsyttää. Ja mä oon nähnyt, että tää väsyttää uskovia myöskin siltä kantilta, että on väsynyt tuohon jatkuvaan uutisointiin ja siihen, että tulee 20 argumenttia puolesta ja vastaan, kun puhutaan tästä viruksesta. Se on nyt päivän puheenaihe ja siitä ei oikein päästä mihinkään. Mä en puhu siitä sen enempää muuta kuin, että uskovien keskinäinen rakkaus, sen täytyy säilyä. Oli miten oli. Rokotukset ei voi kerta kaikkiaan millään tasolla erottaa rakkaudesta, veljesrakkaudesta, keskinäisestä rakkaudesta. Ja jos meinaa mennä hermoniin, sitten on parempi mennä taivaan isä eteen ja kysellä sieltä. Ja sekin on usein niin, että oli sitten mikä tahansa kiista kysymys. Ja kenen tahansa kesken, niin hyvä kysymys on, että miksi se painaa mun nappulaa? Miksi mä turhaudun? Ja jos mä turhaudun, niin mulla on välillä semmoinen rukous. Herra, älä anna mun rakkauteni kylmetä. Mutta joo, väsy. Jumala loi myös väsyn. Kyllä. Jumala ei luonut meitä roboteiksi eikä koneiksi, jotka pystyy kaikkeen kaikkina aikoina. Ja Jumala loi, otetaan ne pisteet pois sieltä. Jumala loi myös levon. Ja hän näytti siitä itse esimerkki. Hänen luomistyönsä kesti 6 päivää ja sitten hän lepäsi 1 päivän. Hän osoitti meillekin, että pyhittäkää lepopäivää, eli pitäkää lepopäivää, keskittykää silloin minuun, sanoi Herra. Tämä oli se tarkoitus.
Sillä pelkkä semmonen lepo, missä sä meet vaikka kylpylään, syöt hyvin rasvasta lihaa ja et ajattelekaan töitä. Voi antaa lepoa vähän sun ruumille, mutta se ei anna sun hengelle. Ja sitä kautta mielikään ei pääse semmoiseen palassiin kuin mikä se on silloin, kun on Jumalan rauha. Jumala loi levon. Ja yhden suhde 7 pitäisi levätä. On se sulla sitten sunnuntai tai maanantai. Alkaa se sulla sitten vuorotyön jälkeen tai miten tahansa. Ei sillä ole merkitystä. Mutta että kun lepäät ja silloin lepäät niin, että vietät aikaa Herran kanssa. Silloin sä saat kokonaisvaltaisen levon. Ja silloin ei tule vauhtisokeutta. Silloin näkee, mikä tässä elämässä on tärkeää. Mihin pitäisi mennä. Mihin pitäisi uskoa myöskin tässä kaikessa propagandaviidakossa. Koska levon kautta ja levossa me kuullaan Jumalan ohjausta, Pyhän Hengen ääntä. Se on usein Raamatun mukaan, niin se on pieni hiljainen ääni, small still voice. Ja sen kuuleminen vaatii usein paikallaoloa. Puhun myös itselleni, se ei ole mulle helppoa. Ja mä oon kehitellyt siihen kiertoteitä, että mä olisin niin väsynyt sitten tämän jakson. Mutta mulla on jatkuva pyrkimys siihen, että mä menisin vähän aikaisemmin nukkuun ja herään vähän ennen muita. Otan kahvikupin käteen ja istun ihan siihen soffalle ja on hiljaa. Kattelen ympärilleni ja mietiskelen ja luen Raamattua, mutta en avaa puhelinta lentokonetilasta, ettei tule mitään piipityksiä eikä viestiä. Parempi vielä olisi, että olisi ihan tuommoinen kirjallinen Raamattu. On mulla niitäkin monia, mutta ne käännökset, mitä mä just nyt luen, niin niitä ei ole. Jos sulla just nyt pukkaa väsyä, mä haluan rukoilla sun puolesta. Herra, sä oot sanonut, että sä annat väsyneille levon. Ja sä oot näyttänyt sitä esimerkkiä. Jeesuksen nimessä sinä, joka nyt kärsit väsymyksestä, ahdistuksesta, stressistä, ootko palannut loppuun, tai joku muu sellainen, mikä rasittaa ja ahdistaa, mä julistan sulle shalom, joka tarkoittaa Jumalan kokonaisvaltainen siunaus, huolenpito ja rauha. Shalom sun henkeen, sun sieluun, sun ruumiiseen Jeesuksen nimessä. Ja haluan vielä muistuttaa Raamatun sanojen mukaan, että on kirjoitettu, että kaskun mitäs nyt pätkii, kun mä hain sitä lepoasiaa, että no, pitääkö tässä aikaa vallan ruveta editoimaan? No ei nyt sentään. Siellä on, että minun ies on sovelias ja minun taakkani on kevyt. Joo, se liittyy lepoon. Kaskun tuli tommonen. Mä itse asiassa pysähdyn tähän just sen takia, että mä tarvin lepoa. Mä en vedä edes tätä kiekkaa loppuun sen takia, että tää ei vaan skulan. Tuntu painavalta, ei toimi, sairaan kuuma. Ei suju, koordinaatio ei pelaa, tai siedä ravinnot huonolle, niin kuin tuossa alussa sanoi ja muuta, niin ei silloin kannata väkisin jatkaa. No, tämä, että hänen taakkansa on kevyt ja hänen ies on sovelias, se on kirjoitettu sinne. Ja se on Jeesuksen sanoja, se on niin sanotusti red letters. Ja siinä on sellainen viisaus, kun ajattelee, että jos Jeesus sanoo, että hänen ikeensä on sovelias, eli se härillä on se ies, se on semmoinen aallonmuotoinen, vähän niin kuin jousipyssyn muotoinen juttu, joka pannaan härkien selkään ja minkä kautta se voima välittyy sitten sinne rekeen. Eli se on taakka, tai se ies, jolla sitä taakkaa vedetään, niin se on se väline, millä sitä taakkaa vedetään. Niin se ies on sovelias, se ei paina, se ei hierrä, se ei tunnu pahalta, sen kanssa on ihan kiva tehdä töitä ja se taakka on sovelias. Ja kun se taakka on sovelias silloinkin, kun sulla ei ole yhtään voimaa. Se taakka voi olla, silloin kun sä oot voimiestunnossa, niin se voi olla 70 kilogrammaa, tällä näin niin kuin vertauskuvallisesti. Ja sitten kun sä oot ihan finaalissa, niin se taakka voi olla miinus 15 kilogrammaa, eli sun kulkua kevennetään. Jeesuksen taakka, se sovelias taakka, puhunko mä läpi ja päähän, niin ies on sovelias
ja taakka on kevyt. No niin päin kumminkin. Eli me puhutaan dynaamisesta taakasta ja sopivasta ikeestä. Ja kattokaa nyt, näin sitä väsyneenä käy. Tässähän sitä tuli. Hyvä käytännön esimerkki, että näin se on. Mäkin rauhoitun tässä vaan herra edessä. Herra, kiitos, että annat leivoa. Mä menen tästä lepäämään ja mä rukoilen lepoa jokaiselle, joka sitä tarvitsee. Ja mä rukoilen, Pyhä Henki, opeta meitä lepäämään oikeassa, sopivassa, sun opettamassa suhteessa. Niin, että me jaksetaan meidän asuinseudun, ihmisten, lähimmäisten, kaiken hyväksi. Ja että meille mieli pysyy hyvänä. Kiitos Herra, että et luonut meistä robotteja, vaan ajattelevia itsenäisiä yksilöitä, jotka saa valita, että rakastaako sua vai eikö rakasta. Ja saa valita paljon muutakin kyllä tai ei. Emme saada valita ihan mitä me halutaan, mutta me voidaan valita aina kyllä tai ei monessa asiassa. Joo. Mullakin on väsy. Hyvää yötä. Moi.